Morjes ja tervetuloa taas uuden YouTube-videon pariin. Nyt on tässä on maanantai, mä tulin tuosta just äsken koulusta ja tänään olisi tarkoitus mennä tekemään maanantai tuttuun tapaan niin jalkareeni. Tää tuntuu jotenkin aika oudolta, kun on perjantaina, itse asiassa mulla on nyt torstai, mutta yleensä mulla on niinku perjantai jalkareeni ja sitten maanantai jalkareeni, niin tuntuu, että koko ajan sit kun treenataan jalat, niin tuntuu, että se niinku tulee tällä näin, mutta jalkatreeni on oikeasti yllättävän jees, varsinkin nyt kun on ruvennut vaihtaa sitä, että tekee 2 kertaa viikossa jalat, niin tää on oikeasti, ei mene jalat yhtään domseille ja tuntuu, että saa progressio. Niinku progressio jalkatreeneissä ihan jäätävä, aivan jäätävä. Mulla tulee niinku kaikissa liikkeissä 1-2 lisää, saa laittaa lisää painoa. Saa nähdä kuinka kauan se kestää. Tosta aasinsiltana, niin mä tiedän, varmaan näette tuolta, mä pitelen tätä puhelinta tässä näin, mutta tästä aasinsiltana toisen asian, eli dieetti on vähän niinku, no tässä on nyt toi Ruotsin reissu ja tommonen, niin se oli ehkä vähän semmonen dieetin loppu. Ei ehkä menty niin kireeseen kuntoon kuin mentiin viime kesänä. Enkä mä tiedä, että ei se oikeesti niin, mä vedin viime kesänä sen silleen vähän niinku yli, mä en tiedä, että kauhean moni ei varmaan tiedä tässä, mutta kun olin menin 24 inttiin ja pääsin sieltä 25 tammikuussa, niin 3 vikan kuukauden aikana palveluksesta olin siis vuoden siellä, niin menin inttiin, niin painoin 91 kiloa ja kun pääsin sieltä, niin olin 113 kiloa. Fuck. Että joo, sit siinä on semmonen 8, mä voin laittaa tähän kun kuvaa, jos mä löydän jostain. Ja sitten siinä on semmonen 8 kuukauden lock-in niinku ihan jäätävää grindia. Tiesin siis kyllä sisimmissäni, että pystyn siihen, ja jos kukaan katsoo tätä videoa, niin mä tiedän, että säkin pystyt siihen, se täytyy vaan olla pitkäjänteinen. Ja niin 8 kuukautta olin siinä, niin polttelin ne rasvat pois, mitä siinä lähti, vajaa 30 kiloa, ehkä joku 28. Kuulostaa kyllä ihan hävyttömältä määrältä. Vedin itteni ehkä semmoiseen niinku tarpeettoman kireeseen kuntoon, mutta se oli kans ehkä vähän semmonen niinku kokeilujuttu. Että näki, että miltä sit kroppa oikeasti näyttää, kun sitä rasvaa ei kauheasti oo, niin nyt en niin pitkälle vienyt sitä, mikä on silleen kans ihan hyvä, että jos sä oikeasti viet itse sinne tosi alhaisiin rasvoihin, niin se ei ole pitkällä aikavälillä ollenkaan terveellistä. Hormonitoiminta ja kaikki niin kärsii ihan saakelisti. Mä huomasin esimerkiksi silloin, että uni, kaikki halut loppuu ihan kokonaan, sua ärsyttää kaikki jutut. Siitä ei, siis sun elämä vaikeutuu oikeasti tosi paljon, niin kuin, mitä sä nyt voit kaikki mitä sä voit hormonitoimintaan niin liittyy, niin sen saralta niin elämä vaikeutuu eikä ole yhtään mukavaa loppujen lopuksi. Se on kiva olla siinä kunnossa, mutta ei se ole niin kuin pitkällä aikavälillä, sä et voi pitää semmoista. Niin nyt kun on tuo Ruotsin reissu tossa noin, niin nyt ollaan ruvettu vähän niinku, kyllä mä nyt ennen sitä Ruotsin reissuakin olin pumpannut vähän kaloreja ylöspäin. Niin nyt vaan pyritään tämän talven aikana kasvaa mahdollisimman paljon. Ja joo. Viime video oli se Ruotsin video, se vähän poikesi aika paljon näistä muista videoista. Siitä videosta mun mielestä tuli ihan saakeli hyvä, että jos olet käynyt kattoo vielä, niin mä voin laittaa tohon noin tabi ylös, niin siitä pääset siihen videoon. Se on 45 minuuttia jo, mä tiedän, mutta se on oikeesti, se on paras video, minkä mä oon ikinä tehnyt. Siihen kyllä meni aikaakin ihan pirusti, kun mä sen editoin, mutta oli tosi hyvä reissu. Ja se on nyt ikuistettu tänne kanavalle sitten, niin voi itsekin palailla aina siihen ja katsoa, mitä on tullut tehtyä. Ja tuohon ruokailuun vielä sen verran liittyen, niin multa on kysytty nyt sitä, että mitä syön päivässä videota. Ja yksi tuli kysymään multa tuossa just viime viikon loppuun, että milloin tämmöisen videon sais. Ja menin sanomaan, että seuraavan viikon loppuna onnistuu. Mutta mä oon menossa seuraavan viikon loppuna NFE:hen sinne messuille. Vähän pyörähtelemään, katsomaan millainen meininki siellä on. Niin se voi mennä vähän tiukaksi, mutta jos mä saan sen tehtyä, niin mä voisin ehkä perjantai tai sunnuntai saada sen kuvattua. Mutta jos ei se onnistu seuraavan viikolle, niin mä voin luvata sen teille, että jos ei se nyt ensi viikonloppuun, mä en saa sitä ensi viikonloppuun tehtyä, niin sit mä teen sen niin sitä seuraavan viikonloppuun. Mutta se on tulossa, pysykää vaan kärsivällisenä siellä. Se on just kun käy nyt alkanut tää koulu tässä, oli ensimmäinen viikko takaa ja toinen viikko alkaa, niin kun yrittää siihenkin keskittyä mahdollisimman paljon ja menestyä sielläkin saralla, niin
ei tässä oikein niinku viitti arkisin lähteä kuvaamaan mitään tuommoista, varsinkin kun tulee siellä syöty se kouluruoka, niin se ei ole sit ihan semmonen full day of eating, mitä mä sitten oikeasti söisin, jos mä niinku saisin itse päättää, mitä mä syön. Niin ja mä haluan siitä saada kuitenkin sellaisen hyvän videon tehty, että mitään en halua väkisin tehdä, että mä haluan, että laatu pysyy kuitenkin hyvänä. Ja ootte varmaan huomannut, että näitä videoitakaan ei ole ehkä tullut just sen 7 päivän välein, mutta älkää huoliko, mä yritin tehdä näitä aina kun mä pystyn, koska näitä on loppujen lopuksi. Joskus on vähän semmoinen, että on vaikea ottaa kameraa ylös ja ei oikein jaksaisi, mutta sitten kun tän ottaa, niin kyllä tähän uppoutuu silleen, että kyllä tää on niinku kiva tehdä kans teille näitä videoita ja ootte ottanut hyvin vastaan ja niin on ollut kiva nähdä, että jengi tykkää näistä videoista. Ja tänään olisi se jalkapäivä ja tossa mä vedin just kanariisisetin ja Frendi olisi tulossa, eli viime videon kaveri, eli Heikki on tulossa hakemaan mut tosta noin ja mentäis tekemään jalkatreeni. Tänään on lower-päivä, niin mä en tiedä, onks mä kuvannut tästä. Mä oon yhden jalkatreenin kuvannut, olisiko se ollut just lower-päivästä, niin mä en ehkä ihan kaikki liikkeen kuvaa tänne, mutta mä voisin kuvaa jotain klippejä ja näyttää miten se reeni menee, mutta kello on nyt vissiin just jotain, olisiko se jotain 4-5 välissä, niin ruvetaan tästä mennä sinne päin ja otetaan muutama klippi salilta ja katsotaan miten se reeni kulkee näin. Jos voi sanoa, en ole menossa mihinkään kisoihin, mutta jos voisi sanoa näin, että ollaan offilla, eli kehityskaudella, niin näytetään vähän, että miltä se jalkareeni näyttää, kun alakartte Mikko Kirstilä painaa sen tosta menemään, niin joo. Me nähdään varmaan seuraavan kerran salilla. This is the letter that I didn't write. Looking for color in the black and white. Skyscrapers we created on shaky ground. And I'm trying to find my patience, but you won't. Noin, nyt ollaan tullut takaisin treeniltä kotiin ja venytoi treeni taas kun oli jalkapäivä, niin venytoi treeni niinku 1,5 tunniksi. Nyt meni kyllä Suomi ihan solmoon, mutta veny ihan todella pitkäksi ja jotenkin kun se on, en mä tiedä, jotenkin ne sarjataudut vaan venyy ja sit kun teet Friendin kanssa, niin tuppaa venyy toi liike, no oli kyllä 7 liikettäkin, niin meni aika kauan. Mä nyt kuvasin kaikki testoimat liikkeet tohon noin. Nyt kello rupeaa olemaan nyt 8. Tässä pitäisi vähän noita koulujuttuja katsoa ja huomenna aamulla aikana herätys. Ja mä vedän tän nassuun. Ei ole kauhean ihmeellisen näköinen setti, mutta tossa on nyt muroja ja maitorahkaa ja
chiasiemeniä ja Funlightia vähän tuoma makuu. Ei näytä kauhean hyvältä, mutta vedän noin yleiselle erikseen, mutta et pääsen nyt helpommalla tähän näin koneen ääreen. Niin painoin noin kaikki tuohon samaan lautaseen. Pitäisi sitten ton jälkeen vielä jauhelihaa perunasetti syödä. Ja oli kyllä ihan kiva kuvata tämmönen video pitkästä aikaa, 2 viikkoa. En tiedä kuinka pitkä aika sit viime videosta on. En tiedä, että tässä on varmaan ihan kauhean määrä jäppäystä, mutta veikkaan, että mä räppään tämän videon nyt tähän näin pakettiin ja tosiaan niin mä koitan mahdollisimman äkkiä painaa tästä vielä uuden videon, että ei olisi näin pitkää väliä kuin aikaisemmin oli. Toki kun oli se Ruotsin reissu ja sen editoimisen meni niin pirusti aikaa. Sen takia tässä nyt meni aika paljon aikaa uuteen videoon. Tosi jos et ole vieläkään katsonut sitä videoa, niin suosittelen mennä katsoa, jos yhtään keskittymiskyky riittää. Siitä tuli aika hyvä oikeasti. Tai ainakin on aika hyvää palautetta. Ja ei tässä oikein mitään muuta. Jos tulee jotain, Full Day of Eating on tulossa, mä lupaan sen. Se on tulossa noin 2 viikon sisään. Ja jos on jotain ehdotuksia tai jotain mielen päällä, niin laittakaa tuonne kommentteihin, niin mä vastailen sinne ja katson kaikki kommentit. Joo, niitä ei nyt varmaan kauheasti ole tullut tässä näin, mutta arvostan joka ikistä, ketä kommentoi jotakin edes. Ja jos katoit tänne saakka, niin kommentoi vaikka, että koulu, koska semmonen on tässä päässyt alkamaan. Sen takia mä räppään tätä videoa, että pääsee vähän noita kouluhommia tekemään. Kiitos, että katsoit tämän uuden videon taas ja paina tykkäystä, kommentoi. Tilaa kanava, suuri osa ei ole tilannut kanavaa, ketä näitä videoja katsoo. Se tilaus, vaikka kuulostaa kliseeltä, niin se merkkaa mulla todella paljon. Ja ei mulla oikein tässä mitään muuta. Se on seuraavan videon parissa. Morjes!